aika. Telling him that he needs to ei ilmoita mulle, jos katkee. Hyvää iltaa kaikille. Mä menen puhua brasilialainen portugaliksi. Okei, então, ladies and respeitável público, sejam bem-vindos à matinée semanal dos homens do condado, Conan Pujat, os garotos da vida. Esta banda já tocou mais de 500 shows em casas de retiro, casas de saúde e abrigos de reabilitação. E hoje, eles... E ela, e o convidado especial Marco Keck, estão vindo tocar para todos vocês ao vivo, pela internet, e vai ser um maior barato. Portanto, amigos e amigas, curtam o show! Signor Tadeo Pasarelli Brasiliasta meillä kuuluttamassa meidät sisään. No mitä, seuraavaksi mennään
Sinne kunnan pojille Rovaniemelle ja Hannu Raudaskoskelle. Mulla on tuossa jossain Rovaniemen pojat on siellä kunnan pojat Rovaniemellä, ne on tehneet levynkin ja sitä saapi ostaa sieltä, kun ottaa yhteyttä Rovaniemen kunnan poikiin. Jaa, mitäs sitten mentäis? Puupenkki ja päästetäänpä Jenniin ääneen seuraavaksi. Thank you.
Hei, tuohan on toi Marko Kekki, toi oho, aamupostin uutispäällikkö ja runoilija Luojan armosta. Eikä oteta lauteille, vetää yksi biisi. Tervetuloa Marko Kekki. Kiitoksia, kiitoksia. Joo, terve vaan minunkin puolesta ja terveisiä aamupostista. Ei jäädä tähän tilanteeseen jumiin, vaan lähdetään vetämään biisiä eteenpäin. Kaataan näin. Kaikki tytöt eivät osaa korjata mun Volvoa. Kaikki tytöt eivät pelaa omotilana mitkään. Kaikki tytöt eivät saa röntereitä tähän. Mutta siinä on jotain vaikka kädettä nopeaa. Kun saa mun taas ne liiteriin, niin liikutun mä aina niin. Kun tukee vaan. Thank you.
Terveisiä sinne kaikki Kato Kolmoseen ja Riihikodille ja Launosiin ja Lopelle ja Hyvinkäälle, Kaunistoon ja kaikkiin näihin paikkoihin, missä me yleensä kiertää. Ja yksi kappale vielä, joo. Pa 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 p